huomenta, rakkaat konkelot. Nyt on viikko siitä, kun olis pennyt suoha infuusionahkaan ja alkaa tuntumaan pahalta. Tosi pahalta. Mutta se ei ollut se juttu, vaan nyt on tämä moponkorjaussaakan viimeinen osa. Eilen tuli osia, tai eilen, olihan tullut toissapäivänä, mutta eilen lyöttiin mopetti kassaan. Ja siitä voisi vähän kertoa, minkälaista se oli se. Niin kuin ensimmäistä kertoo, skootteri, variaattori, hässäkät korjata. Mut siinä se on. Poika kävi jo eilen illalla ajelemassa. Aha. Täällä vähän viritystä näköjään. Ei todennäköisesti kestä tuo jalka paikalla. Eli jo sitä on tuunattu. Kyllä, mutta eli lähdetään nyt ensinnäkin sitä kampiakselin pään kierteestä. Otin tuon tosiaan tuon perään irti ja vein sen sinne pajalle ja silloinhan minä sitä yhdessä videossa kysyi, että onko se M10 vai kulunut M12, niin se oli M12. Eli siihen kierrepakalla tekivät M12 1.5 normaali kierteen ja sitten siinä ihan normaali nylokkipultti sitten, tai pultti kuin muttari perässä. No sitten kun se oli se kierre sinne suotu, niin sittenpä minä tempasinkin pojan ja osalaatikon kainaloon ja sanoin, että nyt lähdetään kassoamaan variaattorikassa, että saadaan mopo ajoa, kun turha sitä seisot on rikkonaisena. Ja niin paljon ostin omilla rahoilla helvetti osia, että lähettivät ihan jo lippalakiin mulle ilmaiseksi sinne mukaan. Voisi sanoa, että tässä vaiheessa mietityttä, että olisiko kannattanut uusi mopo-osto ennemmin kuin lähti vanhoa korjaamaan. Mutta saipa poika ainakin nyt oppia, miten homma tehdään. Joo, eli aloitetaan vaikka sitä kytkimestä, eli variaattorin takapyöräosasta. Kato, mulla tässä on pahvilaatikossa näitä osia nyt, mitä jäi yli. Eli miehän siis tosiaan niin, kun siellä onkin nuo vastajouset ja holokki, tai noita holokki. Eli kytkimen purkaminen. Otetaan tuosta tänne ylös. Mitä se oli melekone projekti? Eli sitähän takanta otetaan ensiksi mutteri pois. Suohan tämä kytkin kellohelekkari. Ja sittenpä sitten paljastukin tämmönen kokoonpano näin. Ja tuossa oli helvetin iso mutteri. Ja sitten täällä on totta kai sitten se hihnapyörä. Niin tätä me mietittiin, että miten helekkarissa tää aukasta, että ei räjähä silmille, kun teillä on tää vastajousi. Ja niin yritettiin paino kassa ja, että ei kun ei se kyllä paina yhtään kassa. Ja no lopulta hokattiin, että kun tässä on tää 3.8 mutteri, niin ei tietenkään paina ne yhtään kassa, kun sehän on jo painettu siihen vastajousen kanssa siihen hihnapyörään. Hihnapyörään kiinni ja nyt se vaan pitää niinku pitää kiinni ja sitten pulttipyssyllä aukasti se iso mutteri hiljaa ja sen jälkeen se, kun se puristettiin käsillä paikalla, niin se ei pompsahtanut vaan se nousi ihan nätisti ylös. Sitten ei kun siihen hihnapyörään uusi jousi, noinikkaa se ja sitten ei kun vaan tämä kytkinpaketti päälle ja piti käillä painoa tälle helekkarin kovasti. Ja toinen sitten pyöritti alkujengolle mutteri. Eli nyt osataan
kytkin kasata tuohon mopettiin. Siinä on alkuperäinen vehe. Ja sitten täällä on tosiaan tämä alkuperäinen pyörä, etuvariaattori, eli tänne tullo ne helat. Ja sitten tähän päälle tullo tämä hattu. Ja tässä hatussa olisi pitänyt olla niitä muoviklipsuja. Muoviklipsuja näissä kohdassa, mutta nekin oli hävinnyt. No, sekin on nyt uusi. Eli tässä on niinku se konnenpuoleinen variaattori hihnapyörä. Sitten siihen tuli se holokki. Holokki ja tässä on niinku vastapuoli. Ja siinä uudessa ei ollut tätä tähtiholokkia ollenkaan. Mikään tämmönen. Tää niinku pitää kiinni sitä pooreillaan. Ja sitten tullo kickstartin tuo vastajuttu. Ja tänne tietysti tullo holokki väliin vielä tänne. Mutta ne on nyt tosiaan kasattu. Kasattu tuonne ja uusi hihnakin laitettiin. Tässä tää näytti, että jossakin kohdassa saattoi olla jo aika pykiin. En tiedä. Saattaa olla tai saattaa olla olemata. Onko tuolla? Tieltä. Tämähän katoo jo melkein lähtenyt halakkiin. Sekin oli ihan ajoillaan tehty. Hyvä. Ja näillä työkaluilla. Joo. Eli muuten itse yritettiin niitä kasata. Mutta ainoastaan siinä vaiheessa, kun piti pulttipyssyä käyttää, niin minä sanoin lankomiehelle, että tuu siihen vetämään. Että se on vaan tehdä oikeinen arviot, että miten se, missä vaiheessa on niinku oikeat momentit ja kaikki. Että minä jos lähden vetämään, niin kävin samalla kuin pojalle, että se on kierretty oikosena heti tuossa kerran. Joo, ja sittenpä tultiin kotiin tänne ja tässä itikkaluolassa, niin tempastiin moottori ja katteet paikalle ja poika pääsi ajamaan. Mutta tosiaan niin on tässä jotta jo päässyt käymään, koska no ensinnäkin tuo käynnistyspoliin, siitä oli poorit mennyt paskaksi, mutta tätä, että minkä takia tää nyt seisontajalaika on tuohon tuollainen turattu, niin pitääpä taas kysellä, kunhan joo. Mutta se on semmonen. Eli nyt mietin ja nyt poika tietää, miten skootteri variaattorihuolto tehdään. Eli sinne tosiaan tilasin variaattorihuoltosarjan, mihin kuuluu kytkin kello ja kytkin itsessään, vastajousi, hihnat ja sitten toisen paketin, eli missä oli variaattori ja nuo rullat ja holokki. Sitten niitä simmereitä oli kans, mutta ei me niitä laitettu niitä simmereitä paikalle, kun se olisi vaan lisännyt pelkästään kiihtyvyyttä sille, että saanut sitä hihnapakkaa levälle. Sitten ei kuva pultit kiinni tosiaan ja tuolle paikalle. Mut melko kallista. Tuon variaattorin kanssa pelleily, niin on melko kallista. Joo. Mutta ei sen kummempaa. Pitää tosiaan, kunhan herevää poikani kysyä, että minkä takia on niputettu tuo seisontajalaka. Onko se tämmönen jousi? Kyllä se eilen toimi nimittäin ainakin. Ihan ok. Joku on nyt aloittanut taas uuden mopon rikkomisremontin. Vaikka me sanoin, että nyt elekin saatana koskeko enää mihinkään. Että nyt aijaa vaan näin ikässä. Hyvä, semmonen oli se. Nyt me lähden ottamaan vähän kipuliäkkeitä, verenpaneliäkkeitä, lisseä kahvia ja lähden piirtelemään. Ja tässä on maksettu tämän pojan mopoharrastuksen taas kertaalle. Ei se tämmöisillä ilmaisilla lippiksillä, niin se ei paljon leipeä tuo pöyttä. Hyvä.
Ei, eipä siitä sen kummempaa. Olin tosi epäileväinen vielä toissa iltana, että tuosta ei tullut muuten uutta, tai ei uutta, kun tuosta ei tullut ennen ajettavaa moppoa. Tuossahan tuo nyt on. Ajossa on ja selvitti. Et siinä on tuossa appiukko ja lankomies teki tuon kierrehomman tuohon ja kun on välineet ja pajat, missä kasattiin myös variaattorit, niin siellä on ammattitaitoa tehdä ja niin edespäin. Ja by the way, samalla tuota lakunnan ilmastointi pistettiin toimimaan. Hyvä, jeps, ei muuta kuin tuota iloista mieltä. Puhukin enemmän liian vähän kuin liian paljon ja palataan asiaan. Morjens!